Sinä ja Ossi olette käsittänyt väärin. Sinä turpa kiinni nyt! Sukkanen Ossista. Onko mä käsittänyt senkin väärin, että sinä ja Ossi olitte sängyssä samaan aikaan, kun me oltiin yhdessä? Mä olin tosi huonossa kunnossa silloin. Sä jätit mut yksin. Haluut sä turpaas? Päästäänkö se hivelemään Ossin komeita lihaksi? Se taitaa olla oikein petovällyjen välissä. Voi helvetti! Vähän toista luokkaa kuin meikäläinen. Niinkö? Lopeta. Mä olin Riikki, Rikun ja Annikan takia. Ossi todellakin lohdutti mua. Haluut sä turpaas? Jossain pelaamassa mun rahoja. Ihan tahallas ärsyttää mua. Tää meni jotenkin ihan väärinpäin. Pitikö sun ruveta muistuttamaan mua siitä pelaamisesta? Muahan tässä on petetty ja loukattu. Taikavarvo. Mulla vaan jotenkin päässä naksatti. Mä en oo saanut lyödä. Turpaas! Anna, mä katon sitä. Voit sä antaa mulle? 30 euroa. Voitko? Tää ei tuu toistumaan. Mä lupaan sen. Mene pois mun